Nyt on se hetki, mitä mä oon pelännyt jo pitkän aikaa. Mä oon yrittänyt lykätä ja lykätä. Mä oon kaiken näköistä tekosyytä keksinyt, että mä voisin lykätä tätä kuvausta nyt vielä vähän enemmän, mutta kyllä se nyt on tullut se aika, että tää on nyt pakko kuvata tämäkin erittäin löyhkävä paskasaavi nyt vihdosta viimein pois. Ja siis minähän nyt puhun sitten, kuten tässä nimessäkin jo mainittiin, Twilight Sagasta. Ensinnäkin pitää kiittää kyllä Babi Lupo-nimistä katsojaa, joka silloin kun mulla oli se paskasaavi live-lähetys, niin sen jälkeen mainingeissa sitten kyseinen herrasmies lahjoitti mulle nämä Bella-kalsarit sitten, jossa on kuvakaappaus tuosta mun naamasta, kun siinä live-lähetyksessä mä imitoin tätä Bellaa tästä tosta Twilight ensimmäisestä, koska silloin olin vasta nähnyt tämän ensimmäisen elokuvan, niin imitoin sitä, kun Bella kattoo tätä mikä sen äijän nimi nyt edes olikaan mikä vittu se nyt oli? Edward. Bella kattelee Edwardia, se on aina niinku tuollain huulet mutrussa ja katsoo just sen näköisenä, että pian se raiskaa ton Edwardin. Joo, siitä nämä hienot kalsarit lähti. Mä en oo kehdannut edes käyttää niitä, koska nämä on niin sairaan siistit. Kenties joku kerta mä pistän nämä jalkaa ja lähden vähän radalle, niin eiköhän sinä kyllä niinku taatusti flaksi käy kyllä. Bella, bellissima Bella. No niin, mutta nyt sitten itse siihen asiaan ja tosiaan katsoin kaikki nämä 4 elokuvaa sitten tästä Twilight Sagasta sitten kyllä tosiaan, että ensimmäisen kattoon näistä tää New Moon, eli uusi kuu-elokuvan, niin se oli joku oliko se joku aamupäivän filmi? Mä vaan kattelin sen ja sit mä tulin kipeäksi ja uskokaa tai jälkeen mä katsoin kaikki nämä samana päivänä sitten nämä kaikki ensinnäkin epäilyksen ja sitten katoin tämän Twilight Aamunkoi osan 1 ja 2 sitten ja nämä oli muistaakseni kaikki, olikohan nämä kaikki Superheavy-Valduksen lahjoittamia sitten? Jonkun lahjoittamia nämä kuitenkin oli, että kiitos tosi paljon myös näille lahjoittajille sitten kyllä. Mutta siis kaikki katoin, heräsin aamulla 5 ja sitten mä otan okei, mä en ole nukkunut yhtään, siis en herännyt vaan totesin, että mä en saa unta, koska mä oon kipeän. Aloin kattelemaan sitten Twilightia ja toivoin, että olisi uni tullut, mutta ei se kyllä tullut. Mutta Twilight uusi kuu oli sitten vuoden 2009 elokuva ja tässä näyttelee tosiaan Kristen Stewart ja sitten tietysti Robert Pattinson tätä Twilight-pariskuntaa sitten ja tämän on ohjannut semmonen äijä kuin Chris Weitz, jota en todellakaan tiedä yhtään mitä se on tehnyt sitten tämä kyseinen elokuva. Mä itse luulin, että olisi tää vähän retkonnattu se viime elokuvan loppu, koska jotenkin mä muistelin, että ne lähti sieltä pois sieltä, mikä tää oli tää Forks kaupungista, mutta ei se kyllä kai varmaan ollut. En mä nyt alkanut uudestaan katselemaan sitä elokuvaa, mutta ilmeisesti se olisi pitänyt, että pysyy tästä erittäin vaativasta elokuvasarjasta niin kuin kärryillä kyllä joo. Tässä nyt Edward ja sitten tämä Kristen, Edward ja Bella on sitten rakastunut ja Edwardhan on sitten semmoinen vampyyri ja sitten tässä oli uskomattoman typerä kohtaus heti siinä, kun se meni tämä Bella näiden vampyyrien bileisiin, koska siis Edwardilla on vampyyriperhe sitten ja ne oli jotkut bileet ja sitten se otti joku paperiviilon sai sormeensa ja sitten tuli semmoinen tappelukohtaus, se yksi vampyyri, mikä on sen kaveri, niin menetti ihan niin kokonaan hallintaansa ja paiskas Bellan niin päin seinään. Anteeksi nyt vaan, mun mielestä ihminen varmaan kuolisi tämmöisestä ilmalennosta, mutta ei Bella, koska Bella on nyt mutruhuulinen baby, niin se ei todellakaan ollut moksiskaan siitä. Vähän järkytty siitä kyllä, että niinku tuli tämmönen välikohtaus, mutta pointti on siinä se, että Bella on ihminen, eikä se oikein sovi näiden vampyyrien seuraan sitten, koska ne saattaa niinku kilahtaa tolla lailla heti kun vähänkin tuntuu siltä, että ihmisiä ja verta on saatavilla. No siitä sitten ottaa onkeensa tää Edward ja sitten se lähtee kylästä pois ja sanoo, että älä seuraa mua ja hirveetä teinidraamaa tulee. Itse asiassa tulee mieleen näähän perustuu semmoinen kirjasarjaa, jonka on kirjoittunut semmoinen muija kuin Stephanie Meyer ja mä en siis tietenkään
tietenkään ole lukenut näitä kirjoja, mutta voisin olettaa, että nämä on aika uskollisia kirjasarjalle kyllä. Niin tässä nämä on niin nimenomaan tämmöistä teinisiirappia ja siis mä oon aikanani katsonut kyllä jotain Melrose Placea ja sitten Beverly Hills 90210, mutta en ole nyt viime aikoina katsonut, mutta mun mielestä niissä oli huomattavasti laadukkaampaa kuin tässä niin kuin ison budjetin elokuvassa tämä tämmöinen siirappinen teinidraama. Ja siis tässä tulee paljon pahempaa vielä. Siis Erik jättää Bella ja lähtee kylästä pois. Mä en tiedä kauanko siinä aikaa on, mutta se näkee silti tämän Erikin haamuun sitten, että älä tee sitä Bella. Vittu kun on itsekäs äijä, tiedätkö, että sä itse jätit sen ja sitten sä kuitenkin haluat vissiin niin pitää häntä niin suojeluksessa näin, että sä haluat silti niin omistaa sen elämän kuitenkin. Se aina tulee haamuna silloin tällöin ilmestyy sille. Mulla on siis muistiinpanot tässä kyllä jo. Ja sitten se Bella kävelee, se meni kattoon sitä jotain leffaa. Oliko se? Joo, se leffan nimi oli Face Punch. Mä itse olisin halunnut nähdä tämän Face Punch-elokuvan, niin meni kattoon sitä elokuvaa ja sitten se lähtee sen prätkäjätkän mukaan sitten, että mihin sä baby oot menossa. Ja sitten ne kaahaa prätkällä siitä ja sitten Eerikin haamu tulee siihen maantielle ja sitten se pyörä kaatuu jotenkin tällä. Että Erik tuli suojelemaan haamuna sitten Bellaa tältä ilkeältä prätkäjätkältä, joka niinku, se on sen prätkäporukka, mikä vaan hengailee siinä niinku, tiedätkö, kadulla. Huutelee naisilta, hei, tulkaa kyytiin tällä. Se oli semmoinen. Sitten on tietysti tämä uusi hahmo tässä. Mä en muista millään, että oliko tätä ensimmäisessä elokuvassa. Tuskin oli. Mutta tämmönen kuin Jake. Ei, kyllä se taisi muuten olla. Tämmönen inkkariäijä, jonka nimi on Jake tai Jacob. Niin se on koko ajan ilman paitaa, koska se on niin vitun kuuma. Mutta miksi? Koska onko se niin vitun kuuma äijä vai onko siinä kenties jotain toista takana kyllä. Mutta sitten se on musta vampyyri, joka yrittää syödä tämän Bellan, mutta sitten käykin ihmeellisiä, nimittäin paljastuu, että tämä Jake, Jacob, se onkin ihmissusi. Mä olin tässä niinku, tää tuli ihan puskista, jos se oli istutettu jossain, niin mä en nyt seurannut sitä niin, mutta siis mä olin, että wow, okei, hei, nyt tää muuttui kiinnostavaksi, eli tässä on kuumat kundit, jotka on ihmissusia, nämä mikä tekee tämmöisiä temppuja, hyppää niin kuin mereen sieltä uhkarohkeasti tällainen. Okei, tässä on ihmissusijengiä. Sitten käy ilmi, että vampyyreillä ja ihmissusilla on tämmöinen niin kuin, tiedätkö, vuosisatoja kestänyt tämmöinen niin kuin taistelu sitten niin kuin maailman herruudesta tai jostain semmoisesta paskasta. Niin se oli semmoinen niin kuin ihan vilpittömästi olin yllättynyt ja tyytyväinen siihen. Ja siis niin kuin, ei vitsi kuinka nämä on tehty niin kuin tällainen niin kuin CGI-nä tietysti nämä ja siis nämä muodonmuutoskohtaukset niin, ja nämä taistelukohtaukset, niin ne on niin kuin, okei, myönnettäkö, mä oon nähnyt huonompaakin, mutta niin kuin, ei nämä nyt kauhean hyvän näköisiä, mutta varmastikin niin kuin, tiedätkö, tällainen niin kuin kohdeyleisön ajatellen, niin varmastikin nämä on ihan tekee niin kuin tehtävänsä kyllä, joo. Niin sitten mä ihmettelin, kun nämä buffit äijät, niin ne on vitun komeita äijä ja sitten ne muuttuu ihmissuudeksi, niin niillä paitaa päällä, koska se repeisi, mutta niillä on kuitenkin housut jalassa, niin muuttuuko ne housutkin sitten niin kuin, teekö, siihen sudeksi vai? En mä tajunnut sitä, mutta niin kuin, joo, anyways, joo. Mutta Edward on ihan vitun paskana, se ei pysty elämään ilman Bellaa ja sitten se on mennyt, oliko se Rio vai onko se joku Italiaan, joku vampyyrien pääkaupunki ja se meinaa tappaa itteensä, se meinaa niinku paljastaa itteensä niinku, tiedätkö, väkijoukon edessä, kun se kävelee sinne niinku päivänvaloon, että se niinku muuttuu tuhkaksi. Mä en niinku vittu koko ajan nämä satanan vampyyrit kävelee niinku, tiedätkö, pihalla ja joo, okei, siinä selitetään jotenkin sillä, että täällä on niin pilvistä täällä, mikä se alue nyt olikaan, se Forksin kylä, että sen takia ne oli valinnut sen paikan, että siellä voi kävellä auringossa, mutta anteeksi nyt vaan, mutta vaikka nyt kuinka on pilvistä, niin kyllä se on siltikin auringon valoa siitä sitten, että okei, whatever, niin kuin, vittu sopii mulle, niin kuin, ihan sama mulle kyllä, niin kuin, ei siis, niin kuin, mä oon liian vanha, mä en niin kuin, ymmärrä tämmöisiä, niin kuin, juttuja. Se, niin kuin, jos miettii niin kuin Jumalan kautta, mietitään vaikka joku Verenvangit, joka on vähän tämmöinen herttasarja-elokuva. Se oli sentään niin kuin elokuva. Niin kuin, tää on niin kuin just tämmöistä niin kuin ison budjetin tämmöistä teinidraamaa. Niin kuin, ihan niin kuin sukkana niin kuin tämmöistä nollan penni niin kuin herttasarja
tarinan kerrontaa, siis niinku Jesus fucking Christ. Ja siis kun mä vielä kerron lopuksi teille, että paljon nämä tuotti, niin ettei edes usko sitä kyllä. Vittu, joo. Ei saakeli, tässä vaiheessa mulla oli jo sillä tavalla, onpa paksua kyllä. Mutta tietyllä tapaa, tää alkoi pikkuhiljaa voittaa mut puolelleen siis siinä, että siis okei, mä niinku totuin tähän niinku vitun lapselliseen Einari-meininkiin ja sitten näihin huonoihin efekteihin. Ja sitten mä niinku aloin jo odottaa, että mitä seuraavaksi tässä tulee sitten. No sitten tää niinku loppukähy täällä sitten on tämmönen suuri vampyyrien neuvosto siinä sitten, että siellä tää Bella tulee pelastaan tämän boyfriendissa, Edwardin tulee sinne. Kyllä mä oonkin elossa. Niin kato, se Edward luuli, että se Bella oli kuollut ja jotain tämmöistä. Mä oon jo unohtanut tämän, mutta kuitenkin tuli suuri taistelu siellä ja täysin niinku mitään sanomatta. Äijät lentelee vaijerilla ympäriinsä ja mistään ei saa mitään selvää, mutta lopputulos on se, että cliffhangerissa päästään siihen sitten, että niin Edward sanoo sitten Bellalle, se on siellä, vittu, tää on niinku parasta ikinä. Sitten se sanoo, Edward sanoo Bellalle, will you marry me? Ja Bella. Ja sitten tulee Twilight. Lopputekstit alkaa. Mä olin sitä, ei jumalauta mikä cliffhanger, jumalauta mikä cliffhangeri. Ja sitten olikin, niin kuin todellakin odotin ihan niin kuin tiedätkö, muna pystyssä sitten, että mitä tässä tapahtuu sitten tässä seuraavassa osassa. Twilight-epäilys, eli Twilight Eclipse sitten, ja se on vuodelta 2010 sitten heti seuraavana vuonna tehty. Mä en nyt ihan varma ole siitä sitten, että oliko nämä tehty kaikki saan ihan peräkanaa nämä Twilight-elokuvat, tai Twilight-saaga sitten, kun oli huomattu, että se Twilight 1 oli hirveä menestys, niin oliko nämä saagat sitten tehty? Mä veikkaan, että ne on tehty niinku yhteen putkeen sitten. Tän on ohjannut semmoinen kuin David Slade ja sitten tässä oli semmoinen joku, mä en tiedä, oliko tää jossain aikaisemmassa osassa, oliko tää jo siinä ensimmäisessä elokuvassa, tässä on tämmöinen kuin Victoria, tämmöinen kuuma punalettinen vampyyrimuija sitten, joka kerää tämmöistä vampyyrien armeijaa Seattleissa sitten, että ne sitten haluaa hyökätä sitten Edwardin kimppuun ja näiden Edwardin perheen sitten jo, ja siihen tuli semmoinen tosi 5 pennin CGI takaa jo, missä ihmissusialueen läpi nämä vampyyrit meni ja se jotenkin hyppäsi se vampyyri sieltä niin kuin 50 kilometriä jotain, hyppäsi sen kielekkeen yli sinne toiselle puolelle, ne ei pystynyt seuraamaan, joo. Ja sitten tämä Edward, se ei viitti kertoa kaikkea näistä ihmissusista ja vampyyreistä, niin sitten Bella sitten vähän suutahtaa sinne, Bella ei ollut luvannut mennä naimisiin, että se vähän ihmetytti siinä, mutta Bella suutahtaa erikelle, se alkaa sitten alkaa seukkaan tämän, tai ei nyt oikeastaan seukkaa, mutta hengailee tämän ihmissusi Jaakobin kanssa sitten. Sitten tulee hirveän tämmöistä mustasukkasta, niin vitun lapsellista, että mä olin silloin, että ai. Mutta tässä vaiheessa, muistakaa, nyt mä olin jo kuumeessa ja kello oli 5 aamulla, kun mä aloin kattelemaan, niin tässä aiheessa mun aivot ihan niin kuin täysin hyväksytään justi, että saakeli. Tää on niin syvällä ollaan. Niin, nyt kynnetään niin kuin oikeasti niin kuin syviä vesiä kyllä näissä. Tässä niin kuin saakassa kyllä. Mutta sitten mä nyt vähän oion mutkia suoraksi sitten tässä juonessa, että tää oli se, että nämä vampyyrit ja ihmissuudet sitten niin kuin alkaa tekemään yhteistyötä, että ne voi suojella tätä Bellaa tältä Victoria-vampyyrin jengiltä, koska jostain syystä nyt kaikki haluaa tämän Bellan. Kaikki on ihan vitun lääpällään tähän Bellaan. Se on varmaan niissä kirjoissa sit paremmin selitetty, mutta tämä nyt ei todellakaan niin aukea kauhean hyvin tästä, tiedätkö, niin tästä elokuvasta, että mikä siinä Bellassa on sitten niin. Varmasti ne mutruhuulot on varmasti se, mikä kiihottaa ihan kaikkia ihmissusia, vampyyreitä ja vampyyrivihollisiakin sitten kyllä. Niin. Ja oli hyvä läppä, kun tää Jaakoppi sanoi, niin se lämmitti se, oliko se Bella pudonnut jokin järveen, se lämmitti sitä. Come on, tule mun ympäri. I'm hotter than you are. Oi, että vittu mikä ei. Ja sitten hirveät mätöt on siinä sitten ja oliko sen siellä mettässä jotain. Tämä oli muuten niin studion näköistä, missä ne on kuvannut, mutta joo, fine. Tää nyt ei ole niinku, mä oon jo hyväksynyt tässä vaiheessa kaiken tän niinku, kaiken mitä tässä tapahtuu kyllä, että mä en jaksanut enää niinku,
kritisoida niin kuin tätä lavastusta tällä. Mutta sitten tuli vielä, niin kuin kaikkien aikojen twisti tuli siihen lopussa, ne oli Edward ja Bella siellä jossain kukkapellolla semmoinen tosi cheesin näköinen niin kuin, jotain, siis pelto, mikä on täynnä kukkasi, niin sitten toi Bella sanoi, että Edward sanoi, will you marry me? Sitten se loppuu siihen, Bella. Yes, malauta. Nyt panokset todellakin kovenee. Todellakin mennään nyt ihan uusiin sfääreihin. Mä en ikinä voinut kuvitella näin tapaa. Bella sanoi, yes, herregud, mitä tässä sitten seuraavassa voikaan tapahtua sitten tässä Twilight aamun koi 1, eli tää on ymmärtääkseni 1 kirja, mutta se oli sitten niin kun haluttu jatkaa sitten rahastusta, niin tää oli jaettu 2 elokuvaan siinä. Ja tässähän oli nyt sitten sillä lailla, että Bella haluaa, että kun ne menee naimisiin, niin Bella haluaa sen, että okei, tee mustakin vampyyri, niin sit me ollaan viettu ikuisesti yhdessä, koska vampyyrithän ei kuole sitten. Ja sitten Edward sanoi, että et sä varmaan halua mun kanssa olla, koska 20-luvulla mä tapoin ihmisiä. Että se oli tappanut semmosia jotain niin kuin murhamiehiä sitten jossain New Orleansissa vai mistä. Mutta kyllä sitten siltikin nämä menee naimisiin kuitenkin sitten ja Bella sanoo, että okei, tee musta myöhemmin vampyyriä. Sitten kun ne meni honeymoonille johonkin, joku saari, mä en muista mikä sen paikan nimi oli, niin se oli hyvä, kun Edward panee Bellaa, niin se oli siellä sängyssä tällainen sänky nytky ja sänky hajoaa, siis Edwardin, vittu se, malauta se nussi, se nussii niin paljon, että sänky hajoaa saatana. Mä olin sanonut, yes, vittu, go for it, Bella ja Edward, niinku vittu, ei syyttä, ei ole niinku huulia mutrusteltu kyllä tässä, nimittäin tää oli kaikki sen arvona. Siihen olisi tullut lopputekstit, mä olisin ollut sanota, tää oli niinku mahtavin sarja ikinä kyllä, mutta ei se siihen lopu, nimittäin. Tapahtuu sillä lailla, että toi Bella tuleekin raskaaksi sitten, että ei ole kuulemma ikinä maailman historiassa, vampyyrihistoriassa tapahtunut niin, että vampyyri panee ihmismuijan paksuksi ja maan kautta. Siitäkö sitten tuleekin sitten niin kuin kalabaliikki sitten, että mitäs tässä nyt tehdään ja sudekin sitten vähän miettii, että mikä tää homman nimi on. Totta kai Edward pitää kaiken salaa, mutta sudet pitää telepaattisesti palaveriin. Se oli jotenkin hauska kohta. Ne CGI-sudet oli jossain mettässä ja ne oli sillä tuijatti tällä ja sitten oli pistetty ihmisten, oletko sinä tietoinen siitä ja tällä ja mä olin sellainen, holy shit, tääkin piti nähdä kyllä. Se ei ole ihan normaali lapsi, se kasvaa tosi nopeasti tää Bellan vatsa siinä ja sitten tuleekin synnytyskohtaus. Mä itse asiassa vähän yllätyin. Tää oli vähän tämmöistä body horroria. Mä en odottanut näin niinku, tavallaan niin groteskia käsittelyä, mitä siinä oli. Don't get me wrong, ei tää nyt mikään David Cronenbergin filmi ollut, mutta silti tuntui vähän niin kuin yllättävän rajulta tämän tyyliseen elokuvasarjaan se synnytyskohtaus. Ja Bellahan kuolee siinä, mutta vittu, oh no, Edwardilla mitään muuta vaihtoehtoa kuin sitten purra Bellaa kaulaan sitten, vai se reiteenkö se puri tällä, jotta se saa sitä vampyyrin verta, jotta se muuttuu vampyyriksi ja vittu, kuoleeko se, ei se kuole, kyllä se nousee, jumalauta silmät auki, punaisena ja maalauta, sieltä se tulee. Tossa olisi ollut tosi hyvä niin kuin toi cliffhangeri, mutta kyllä se jatkuu vielä sillä lailla, että se vauva syntyy ja sitten tämä ihmissusi Jaakobi, niin on sellainen lapsellinen tapa näillä ihmissuseilla, että ne niin kuin leimaantuu johonkin. Tiedätkö? Sitten niiden pitää lopun ikään niin kuin suojella sitä. Ja tämä Jaakobi sanoi, että joo, mä luulin, että mä olin rakastunut suhun, mutta ei, koska mä olinkin leimaantunut siihen, koska jotenkin alitajuntaisesti mä tiesin sen, että sä tulet saamaan vauvaa ja tää vauva on se, tiedätkö, ketä hän haluaa suojella sitten. Vittu kun paska. Vittu, siis mä olin niinku, ei vittu, onko joku oikeasti joku niinku oli sillä, että wow, olipa, mä lautan, että oli hyvin keksitty kyllä, että en olisi kyllä ikinä itse keksinyt tommoista. Siis mä olin sillä, että herran jestas, tämmöistä tää on varmaan, siis mä voisin kuvitella, että tää kirja on vielä pahempi tässä, mutta okei. Ei, pakko jatkaa vielä siis.
Twilight Aamun koi 2 sitten tuli vuonna, tuli sitä heti seuraavana vuonna sitten, ja nämä oli muuten molemmat ohjannut tää äijä kuin Bill Condon, tai siis Bill Condon, eli sama äijä, oliko se tää ohjannut kanssa ton ensimmäisen naista. No joo, ihan sama, mä en tiedä mitään mitä nämä muut on tehnyt, mutta tämä romanttinen thrilleri lukee tässä. Ja romanttinen thrilleri sitten jatkuu suoraan edellisestä, koska näähän on samaa tapahtumaa sitten, ja tää killi ei tosiaan ole normaali killi, se on semmoinen pikkutyttö ja se kasvaa tosi nopeasti, että mä en tiedä mikä se aikajana tässä oli, mutta sanotaan näin, että niinku, varmaan viikkojen sisään se on sitten jo niinku jotain tällainen niinku 10 vanha sitten, ja Edward opettaa kuinka se ensinnäkin se opettaa tätä Bellaa vampyyrien tapaan saalistaa, se oli hauska kohtaus kun ne liiteli siellä puussa, ja musta tuntuu, että tää Bella niinku mutruhuulinen, niin se on ihan vittu, siis ei se mun mielestä kauhean hurmaava henkilö on näissä mistään elokuvissa, mutta mun mielestä kun se tulee vampyyriksi, se on vielä kusipäisempi, se on niinku ärsyttävää. Mä en voi kuvitella, että mitä vittu Edward ja Jaakoppi, niin mitä ne on, kummakin on ihan paskaa läpällään siihen, saatana. Okei, mä oon liian vanha, mä en tajua, mä en pysy perässä näistä, että niin kuin, herra jumala. Mutta sitten tää Volturit, oliko se Volturs? Se oli se vampyyri hallitsijasuku, mikä asuu siellä jossain Italiassa, jossain hevon perseessä. Se, missä toi Edward meinasi mennä tappaa itseensä, niin ne saa sitten vihjeä, että on syntynyt tämmöinen vampyyrilapsi sitten, ihmisen ja vampyyri sekoitus, niin ne haluaa sitten ottaa selvää ja todennäköisesti tappaa siinä sitten tämän kyseisen vauvan. Ja yllätyin vähän, Rami Malekki oli yksi näistä vampyyreistä sitten, kun nämä Edwardin tämä klaani niin alkaa kerää niin erilaisia vaarallisia vampyyreitä sitten eri paikoista. Tulee semmoinen montaasi, missä ne haalii niitä vampyyreitä. Niin yksi näistä, mikä pestautuu niiden porukkaan, oli itse Rami Malekki sitten. Yllättävän vähän niin tunnettuja näyttelijöitä näissä kuitenkin on, vaikka nämä on ollut aika isoja elokuvia kyllä. Joo, no siirrytään suoraan loppukähöön. Tämä on muutenkin ihan tarpeeksi pitkä video jo, niin siis nämä Volturit, niin ne saapuu, maalauta, se on niinku semmoinen, tiedätkö armeija tämmöisiä niinku gootteja, tiedätkö, ne tulee nahkatakit päällä. Mä en tiedä, onko ne kävellyt sieltä Italiasta, niinku, miten ne, tulis ne lentokoneella vai, siis pystyykö ne niinku teleporttautumaan? Mä olisin halunnut nähdä, kun tää niinku koko porukka, niinku, ne on varannut jotain Ryanairin turistilentoja, tiedätkö 2 lentokoneellista, niin pelkkiä tämmöisiä goottilaisia äijä. Vai niin liikkuuko ne sillain, niin kun ne pystyy salaman nopeasti liikkumaan, niin liikkuuko ne meren yli sillain? Tää oli, niin ehdottomasti vaatisi niin Twilight, The Voyage. Vaatisi semmoisen niin spin-off-sarjan kyllä, että missä ne oikeasti ne kävelee, miten ne matkustaa meren yli. Mä haluaisin nähdä tämän, se oli paljon kiinnostavampaa tossa. Ei vaan, ihan oikeasti itse asiassa tässä vaiheessa, mä olin siis tänä päivänä katsonut nyt sitten, niin tää oli 3. Twilight-elokuva, mitä mä katsoin, ja mä olin sillä, aivot oli niin kuin ihan zone out, tiedätkö? Hyvä, että mulla on nämä muistiinpanot, vähäiset muistiinpanot, koska mä en välttämättä muistanut mitään. Niin tässä vaiheessa mua ihan aidosti jopa jännitti, että okei. Nyt mun aivot on niinku täydellisesti Twilight-moodissa, niin mua vähän jännittää. Mitä tässä nyt tapahtuu? Sinne tulee nämä 2 ryhmittymää, ne kohtaa siellä jossain joku luminen pelto sitten, että jumalauta, siellä on 100 vampyyriä ainakin ja ihmissusia tällä, ne tulee tällä ja sitten pitää pienen neuvottelun, jumalauta. Sitten alkaa meinaa lättylätise. Mä unin sanoa, että tämä 1 vampyyri oli semmonen, mikä mikä oli mun mielestä parhaimman näköinen näistä kyllä, tää muija tää. Mä en tiedä sanottiinko sitä missään, se telepaatikko vampyyri, niin se oli ennustanut sen niin kuin nää vampyyrien tuhon sitten tai jotain tämmöistä, tai Edwardin tuho ja oli lähtenyt meneen, mutta nyt se on sitten palannut tänne loppukähyyn sitten, niin siellä tuli selittää sitten sille, että neuvonpito, että tämä on niin kuin ratkaiseva kohta vampyyrien historiassa jede. Ja sitten alkaa hirveät taistelut tällä, että siellä vampyyrit hyppää. Tämä on ihan selvästi tehty niin kuin jossain green screen studiossa tällä. Mutta ei tämä nyt, siis on mä huonompaakin nähnyt kyllä. Että niin kuin oli tässä jopa niin kuin ihan tällainen taistelukoreografiaakin tällä ja näin. Yllättävän monta päätä tässä lähti irti. Verta nyt ei tietenkään nähty, mutta niin kuin päitä tässä kyllä irrotettiin ihan antaumuksella, mikä hieman yllätti mua kyllä.
Mutta don't worry, mä spoilaan tän nyt, että se ei ollutkaan totta. Tää oli vaan niinku tämmönen telepaattinen joku, en mä tiedä, joku päässä valmistettu niinku tämmönen enneuni, minkä sitten sakeli mä en muista sitä hahmon nimeä, mikä oli se telepaatikko vampyyri, niin se lähetti niinku tälle pääjehulle sitten päälle, mikä muuten on aika hyvä näyttelijä. Mä en tiedä kuka sen näyttelijän nimi, että se, olikohan se sama äijä, mikä oli tuossa Harry Brown elokuvassa se narkkari kusipää. Mä aina muistelen Harry Brownia ja narkkari kusipäätä. Se vaikutti vähän samannäköiseltä äijältä. En ottanut selvää. Mutta anyways, niin se niin lähettää sotteen telepaattisen kuvan, että okei, nämä pahisvampyyrit häviää. Ja sit se okei, oli aikamoinen mielikuva tällä. Okei. Ei nyt aloita tänään taistelemaan, että niin mietitään tätä asiaa vielä ja antaa likan elää ja näin, että loppu hyvin, kaikki hyvin. Onneksi ei kenenkään päätä oikeasti revitty irti eikä mitään ja sitten niin saadaan vielä niinku äärettömän imellä loppu semmonen, että aivan taatusti sulla kannattaa olla tämmönen saavi sinne vieressä, että voit oksennella sitten. Mä olin aivan liian poikki tässä tapauksessa, että mä olisin pystynyt tekemään mitään tämmöstä, niin mä vaan kattelin sen, että niin, tolla lailla mä kattelin näitä Twilightia. Ihan sama, kuva liikkuu, ääntä kuuluu, ihan sama mitä siellä tapahtuu. Ja oon nyt tosi iloinen, että nyt katsoin nämä kaikki, no en ole kauhean iloinen, mutta että sain tämän videon nyt kuvattua, koska lupasin ottaa haasteen näistä vastaan. Ja nyt sitten, jos siellä Heavy Walrus vaikka kuka näitä nyt lahjoitti, niin minä nyt koen, että tämä haaste on nyt tällä nyt sitten kuitattu sitten, että kiitos lahjoituksesta. Näissä oli tosi paljon kaikkia ekstra materiaalia, oikein vielä jotain erilaisia versioita, mutta yleensä mä tykkään katsella ekstroja, mutta nyt täytyy kyllä sanoa, että nyt jäi kyllä ihan kaikki ekstrat sitten väliin, että ei tää nyt niin paljon mua kiinnostanut sitten sille. Siis ihan oikeasti, niin mä oon siis oli siis 5 elokuvaa. Eli tässä on laskettu niin kuin kaikki 5 elokuvaa, eli Twilight Saga ja sitten se alkuperäinen Twilight-elokuva. Niin näiden yhteisbudjetti oli $401 miljoonaa. Okei, ei se ole paha. Niitä on 5 elokuvaa kuitenkin, että se onko se 75 miljoonaa per pala tai jotain semmoista. Mutta yhteen laskettu box office tällä koko Twilight Sagalla ja ekalla elokuvalla 3,346 miljardia dollaria. Siis se on niin kuin aivan jäätävää tuottoa kyllä ollut, että niin. Tää on just sen takia, tiedätkö, tämmönen sarja todistaa sen, että minkä takia Hollywood haluaa ajatella niin kuin tällainen franchise-termein näitä asioita, eikä tehdä niin kuin yksittäisiä elokuvia, eikä tehdä hyviä elokuvia, vaan niin kuin just tämmönen, jos on suosittu tämmönen joku sarja, mikä on vaikka kirja, joku tämmönen IP, niin se on se, mitä ne haluaa niin kuin, tiedätkö, mitä ne tähtää ja mihin ne haluaa osua, on se semmonen niinku just tämmönen franchise-herkkupiste, mutta näin niinku 2026, kun tätä videoa nauhoittelen, niin saattaa olla, että ihmisillä alkaa olla just tämmönen franchise fatigue, eli tätä franchise-ajattelua on käytännössä voidaan sanoa, että sitä on jatkunut niin kuin, jos mietitään vaikka Taru Sormusten herra ja Harry Potterin, ne on vähän aikaisemmin vielä, mutta tää on varmaan sitä niin kuin kuuminta franchise-ajattelua tää Twilight sitten, että voisi sanoa, että niin kuin semmoinen 20 vuotta vähän enemmän tai vähemmän on menty tätä franchise-hommaa, niin olisiko se siinä sitten, että niin kuin franchise-ajattelu alkaisi olla tullut niin kuin tiensä päähän? Mä voisin olla kyllä ihan tyytyväinen siinä, että näin saattaisi olla. Ja ihme, että näistä ei ole vielä tehty niin kuin jotain remakea, että kai nyt Hollywoodissa joku on miettinyt, että oi, vittu muistatteko Twilightin, kuinka suositti se oli, niin kuin, nehän on jo maan kautta, nämähän on jo niin kuin 15 vuotta vanhoja elokuvia, 16 vuotta vanhoja elokuvia, eikö olisi pikkuhiljaa jo rebootin aika, soft reboot, aloitetaan uudestaan, tehdään Twilight uusiksi ja tehdään sitä samalla niin kuin heti niin kuin 3 eri elokuvaa, että taatusti saadaan franchise tehtyä. Ne. Eiköhän joku ole sitä miettinyt ja varmaan tämmönen joskus tulee, se ei yhtään ihmettelisi mua. En yhtään ihmettelisi tätä asiaa, mutta niin kun, mä en todellakaan tule näitä katsomaan, ellei se ole sitten just joku tämmönen niin kun haaste.
En mä nyt voi sanoa, että mä olisin niinku, aivan täysin niinku ollut raivoissani, kun mä näitä katoin. Että on näitä tietyllä tapaa niinku viihdyttäviä, että näistä tapahtuu aika paljon ja siis nämä on niinku tosi älyttömiä paikoja. On todella cheesejä paikoja, että täällä huono elokuvan ystävänä, niin kyllä mä niinku, voin sanoa, että jossain määrin jopa nautin, mutta niinku näin vakavasti ajateltuja, niin nämä on niinku täydellisiä niinku, kyllä niinku kuvottavia vitu räkäklippejä kyllä. Eikä niitä tarvinnut uusia, mutta joo. Tämmönen saavitus tällä kertaa sitten. Kerro nyt ihmeessä sitten, että onko sä näitä paskoja kattonut ja mitä sä olit mieltä ja oliks tää täysin väärässä tää arvio vai täysin oikeassa. Nyt minä mutrustan huulia kuten Bella ja sanon teille, Edward, oikein paljon kiitoksia, että katsoit tämän. This is the life of a VHS man.